Moikka! Mä tulin esittelemään sulle tämmöisen rikkinäisen ikkunan teorian, jota sä voit soveltaa nyt, kun sä alat hahmottaa sitä, että mihin sun kannattaa keskittyä ihan ensimmäisenä, kun sä lähdet tekemään niitä muutoksia sinne omaan työelämään. Ja tämä rikkinäisen ikkunan teoria liittyy kriminaalipsykologiaan, mutta mä sovellan tätä nyt tänään tässä sulle nimenomaan työelämään ja uraan liittyen. Ja lähdetään katsomaan vähän, että mitä sä voit tehdä ihan just tänään tai viimeistään huomenna tämän rikkinäisen ikkunateorian kautta. Ja tämän teorian mukaan, jos sä vaikka kuvittelet, että sulla olisi tuommoinen talo jossain hyvällä asuinalueella, ja joku heittäisi sinne kiven ikkunaan ja rikkoisi sen yhden ikkunan, niin teorian mukaan mahdollisimman nopeasti, kun sä korjaat tämän yhden ikkunan, niin me selvitään vähän niin kuin nopeammin yli siitä tapahtumasta ja mitään enempää se ei ala eskaloitumaan se tapahtuma pahemmaksi. Ja jos me ei tehdä ja korjata tätä ikkunaa, niin siitä saattaa yhtäkkiä valahtaa sisään vähän niin kuin lisää ongelmia, eli yhtäkkiä joku toinen kävelee ohi ja lyökin toisen kiven ikkunaa ja siellä on 2 ikkunaa rikki, tai vaikka tunkeutuu sisään ja alkaa täkittää seiniä siellä, tai yhtäkkiä sä huomaat, että siellä on paljon porukkaa asuu siellä talon sisällä ja ne on rikkonut kaikki paikat ja hajottanut kaikki ikkunat ja täkittänyt sun seinät. Ja jos me sovelletaan tätä teoriaa nyt vaikkapa siihen työelämään ja uraan, niin sä voit miettiä, että missä kunnossa sun talo, joka kuvastaa sitä sun työtä ja uraa, on tällä hetkellä. Onko siellä yksi ikkuna rikki, vaikka että joku olisi vaikka vuosia sitten heittänyt sinne yhden ikkunan ja sulla on tullut pieni särö siihen ja se näyttäytyy vaikkapa semmoisena, että sä et ole täysin tyytyväinen siihen sun omaan työhön ja uraan tällä hetkellä. Vai onko se talo jo ihan sekasorron vallassa, että siellä on vaikka mitä täkitettyjä, ikkunat rikki ja kaikki paikat hajalla. Ja tällä mä tarkoitan esimerkiksi sitä, että sulla on vaikka vuosia sitten jo lähtenyt ajatus siitä, että tämä duuni ei ole ehkä ihan just sitä, mitä mä haluaisin, tai tämä ei enää innosta mua, mutta mä silti vähän sinnittelen ja jatkan ja yritän. Ehkä mä vaihan vaikka duunia ja sitten kaikki menee paremmaksi. Ja sit sä oot vaikka vaihtanut toiseen työhön. Ja naps, toinen ikkuna on mennyt rikki. Se ei olekaan onnistunut. Ja sulla on tullut vieläkin enemmän semmoista ahdistusta ja vaikka burnouttia siinä ja se on vaikuttanut vaikka sun terveyteen ja hyvinvointia, että sulla on alkanut tulee väsymystä siitä työstä ja se ei tunnu ollenkaan merkitykselliselle tai semmoiselle jutulle, mitä sä oikeasti kaipaat. Tai että se sun koko talo on jo vandalisoitu, eli se työ on alkanut syömään kaikkia sun elämän osa-alueita, että se on vaikuttanut sun terveyteen ja hyvinvointiin, se on ehkä vaikuttanut sun parisuhteisiin, ehkä jopa sinne työn ulkopuolelle, että sulla ei ole mitään energiaa tehdä enää, mitään sun kivoja harrastuksia, mitä sä haluaisit tehdä, mutta ei riitä energia. Ja se on voinut valua vaikka mihin elämän eri osa-alueille, ja talo on täysin jo vandalisoitu. No, sä voit tunnistaa nyt, että missä kohti sä oot menossa tällä hetkellä siihen työhön ja uraan liittyen. Onko sulla vain yksi ikkunarikki vai onko se talo kokonaan jo vandalisoitu? Ja nyt sun kannattaakin pohtia, että miten tästä eteenpäin. Mikä ikkuna sun tulisi korjata ihan ekana siellä sun talossa? Ja vaikka sä nyt mietit, että mä haluan vaikkapa ihan kokonaan pois tästä mun nykyistä duunista, mutta mä en voi, niin voi olla, että se ensimmäinen ikkuna, joka sun kannattaa korjata, onkin joku pikkuikkuna vaikka vessassa. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että onko joku pieni asia, mikä sua auttaisi vaikka siellä nykyisessä työssä, mikä auttaisi sua edes vähän siitä tekemään mielekkäämmän. Ja mä annan vaikka esimerkkinä, mulla oli semmoinen duuni, missä mä olin tosi kypsä sinne ja mä oon niin yhtään huvittanut ja mä ajattelin, että vitsi kun mä saisin ton mun työpisteen tuohon ikkunan eteen, niin se auttaisi mua tosi paljon. Ja mä pyysin sitä mun työnantajaa, että voinko mä siirtää mun pöydän ja tuolin sillä, että mä näen ulos ikkunasta. Sanoin, että joo, ei, mikäs siinä. Niin tää auttoi mua ihan älyttömästi eteenpäin. Ja sä voit miettiä, että onko sulla tämmöistä pikkuikkunaa vai onko isompi ikkuna, mikä pitäisi sieltä jo korjata sieltä sun talosta. Mitä tämä muutos toisi sun elämässä ja aiot sä tehdä tämän muutoksen jo tänään vai huomenna? Laita mulle viestiä, mikä sun ikkuna on ja mikä sun muutos on.